Sisustussuunnittelija, haluatko nostaa suunnittelupalvelusi seuraavalle tasolle ja tehdä itse varmasti ja stressittömästi valokuvamaisia renderöityjä kuvia suunnitteluprojekteihisi? Nyt se on mahdollista, nimittäin Enscape-perusteet 5 viikon verkkovalmennus tulee jälleen ja sinne on kurssin ovet auki. Enscape-verkkovalmennuksessa opit kädestä pitäen, kuinka viimeistelet ja renderöit SketchUp-mallennuksesi Enscapein avulla. Me käydään läpi myös renderöinnin perusteet, jos renderöinti ei ole aiemmin tuttua puuhaa. Sä saat tässä kurssin aikana johdatuksen Enscapein navigaatioon, visuaalisiin asetuksiin ja saat kaikenlaisia vinkkejä sillä, kuinka sä nopeutat sun renderöintiä ja miten sä hankit laadukkaita objekteja sun renderöinteihin. Kurssi sisältää yli 35 opetussisältöä, jotka on jaettu 5 eri moduuliin eri työvaiheiden hahmottamiseksi. Kurssilla sä pystyt tutustumaan myös PPR-materiaaleihin sekä Enscapein erilaisiin valaisintyyppeihin, opit tekemään luonnollisen päivänvalon sekä tietysti iltavalaistuksen. Sen lisäksi käydään läpi kamerakulmia ja kuvan sommittelua ja tietysti myös erilaisia rendausvaihtoehtoja. Tuu mukaan, kurssin ovet on auki nyt.